Moikka, moi! Elikkäs pelataan Mineen, kuten kaikki näki. Ja mä oon semmoinen tätä 2 minuutin. Sitten katsomaan toi, jos sä haluat. Mutta sä et saa kaivaa täällä. Joo, mä menen tonne, missä toi yksi on. Elikkäs se on sen kotona. Ai. Joo, se on kotona. Miksi tässä on vettä? Voiko sä antaa yhden soihdun? Yksi. Mulla ei oo täällä mitään. Ei. Onhan sulla. On mulla tässä soittaja, mutta mä en voi antaa, kun mä teen täällä mun kaidassa. Eli Saat haudan, jos annat mulle yhden soihdun. mä teen nyt töitä. Yksi soihtu hautaa. Jos et halua, niin et halua. Näin. Tää on. Ei mitään. Miksi sä teit noin? Ei saa katsoa tuossa ruutuun. Ei vaan, en mä kattonut. Vaan miksi sä teit noin, kun ei noin saa tehdä? Millä muulla sä sit nähnyt? Ei vaan kato kun mä. Kun mä käännöin tänne, mä menin ylöspäin, niin tossa ei voinut vettä, kun sen pitäisi. Aa. Miksi sä niin teit? No, kun mä luulin, että siinä pitäisi. Joo, mutta niin kun. Mä lopetan tämän varmaan johonkin 2 minuutin päästä. Mutta jo höpötellään sen aikaa. Mä puhun aika nopeasti, mutta mä kerron, että tässä on vaan vähän höpöttelyä. Elikkäs mä oon ihmishenkilö, joka asuu Suomessa. En kerro missä päin tai ikäinen tai mitään muuta. Mulla on sen kertoa, että olen 9-vuotias suomalainen. Ja tykkään Minasta paljon. Ja lempiaineeni koulussa on yppä. Niin.